Morjesta kaikille Tradenomin seuraajille ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on Itkosanaatu taas matkassa mukana. Tällä kertaa mennään Lempäälässä, jossa turvallisuusalan opettajat on kehittäneet tämmöisen Ronin kuvauslennätyskonseptiin. Tämän ideahan on se, että Ronin kuvausta voi hyödyntää erilaisissa koulutusaloissa eri Tradenomin toimipisteissä. Ja tänään tässä lähdetään kuulemaan vähän lisää näiltä mestareilta. Tervetuloa mukaan. Dronen lennättämistä eri koulutusaloihin, mistä moinen inti? Se on tämän päivän tekniikkaa ja sitä hyvin paljon jo käytetään tuolla muun muassa median puolella ja asuntoesittelyissä ja myös sitten niin kuin kohteiden kuvaamisessa. Se on työturvallisempi tapa, nopeampi tapa. Ei tarvitse henkilön kiivetä katolle katsomaan, ketä siellä on. Laitetaan kopteri meneen sinne. No Marika, kerro vähän että tarkemmin, että mikä tämä juttu oikein on ja miksi tällaista halutaan nyt viedä sitten eri puolille Tradua? No tämä on tietysti sitä nykyaikaa ja uusia tulee turvallisuusalallekin, että me ollaan tästä innoissamme ja tällä on tosi paljon käyttötarkoituksia, että mä uskon, että kun alojen kanssa keskustellaan, niin jokainen ala löytää tosi paljon sellaisia asioita, jotka on ollut ehkä vähän vaikeita tehdä tähän mennessä. Ihmistyövoimia, jotka voidaan drone-avusteisesti ehkä vähän helpottaa. Mietitään vaikka tosiaan niitä haastavia ja vähän vaarallisiakin paikkoja rakennuksien katoilla. Ja tämä on kuitenkin sen verran niin kuin helppokäyttöinen tai alkuun ottaa käyttöön, että heti pääsee kokeilemaan. Ilmoitellaankin niille, että maksaa jonkun verran, jos niitä ruvetaan pööpöilemään. Että ei se ihan ilmanen laite ole, mutta tosi innostuneita ne on. Minkälainen aikataulu tässä oikein on ja mitkä on teidän tavoitteet? No tavoitteet olisi nyt tämän syksyn aikana saada markkinoitua tätä meidän omille opetusalueiden opettajille. Okay. Se on niin kuin ykköstavoite, että me saataisiin vietyä tätä koulutusta sitten eri opetusalueille. Meidän kautta me koulutetaan, mutta kuitenkin, että ne miettisivät sitä oman opetusalueensa näkökulmasta, että minkälainen tarve, ja me tuodaan se sitten me niin kuin vastataan siihen huutoon tuomalla tämä drone siihen ja he sitten lähtee miettimään enemmän sitä, että miten sitä sovelletaan siellä. Kyllä. No mitä terveisiä sulla olisi sanoa esimerkiksi opiskelijoille, jotka pian pääsevät laitteenkin? No, opiskelijoille vastuullista dronen käyttöä ja sitä, että ilman muuta teille opiskelijat tästä tulee olemaan hyötyä riippumatta mille opetusalueelle olette suuntautuneet ja mille alalle olette valmistautumassa ja valmistamassa itseänne. Että ottakaa tämä niin kuin avoimin mielin vastaan. Ja täytyy sanoa, että monella nuorella tämän käyttö on jopa helpompaa kuin vanhemmalla ikäpolvella. Ihan sen takia, kun erilaisten pelilaitteiden pelien käyttö on teillä niin kuin joka päivästä. Ja tämä on varmaan nuorilla aika mieluisakin laite, kun mainitsit toi pelit ja muut digilaitteet, mitä nuorilla on paljon koko ajan joka päivä käytössä, niin tämä on varmaan aika mieluinen. Onko? On joo, kyllä sen huomaa, että mielellään näihin koulutuksiin lähdetään, että ilman muuta se on. Ja toisaalta nuoret sitten voi tuoda, koska tämän käyttö on monella alalla vielä uutta, ne nuoret tuo myös sitä omaa näkemystä, että miten sitä voitaisiin kehittää. Yhtenä esimerkkinä se, että tämä ei ole pelkästään lennättäjän työkalu, vaan se on ryhmätyöskentely, että osataan ryhmässä työskentellä, osataan käyttää tähystäjää, mietitään miten tähystäjä ja lennättäjä sitten viestittää toisilleen selkeästi. Eli yhteistyö ja monipuolinen laite. Joo, kyllä, ehdottomasti. No ehkä lähtisin puhumaan vähän laajemmassa mittakaavassa, eli digitalisaatio on yksi Tradun teema ja se on tulevaisuuden teema ja siihen liittyy erilaisia digialueen työkaluja ja drone on yksi hyvä esimerkki tällaista mahdollisuudesta, että sitä kehitetään juuri, se tulee valtaamaan alan, siis todella monen alan työkaluksi siitä tulee olemaan. Ja nyt kun päästään mukaan siihen junaan tässä vaiheessa, niin me ollaan siinä kehittämässä, me ollaan niin kuin, meidän valmiudet on niin kuin heti olemassa sitten, kun työelämä tarvii niitä. Ja me voidaan viedä samalla, opiskelijat voi viedä sitä samalla markkinoiden tuonne työelämään, jolloin työelämässä ymmärretään, että mikä tällä laitteen hyöty on. Ja että se ei ole mikään, se on yksi työkalujen joukossa. Onhan tämä eräs nykyajan työkalu, eli kun halutaan, että koulutukset seuraa aikaansa. Samaten on lämpökamera, niin voidaan katsoa, että onko lämpövuotoja. Ja nyt sitten
ruvetaan myös siihen, että me hukataan joku opiskelija sinne tontille ja sitten ruvetaan lämpökameralla häntä hakemaan sieltä. Harjoitellaan myös tämmöistä niin kuin kadonneen etsintää tai kadonneen henkilön etsimistä. Eli opiskelijat pääsee ihan oikeisiin töihin? Kyllä. Kyllä.